Ja nyt joo vielä tulemassa. Alright, jos teitä sillä lailla, että aloitetaan tuolta nelosparista. Ja käytäs, pojat tulisi ensimmäisenä ja mennä tällä lailla. Näin. Alright. Estradia, joo niin, pojat. Voisitteko vielä kertoa kameralle omat nimet ja kilpailunumero ja sitten, että miksi teitä äänestetään? Sen jälkeen sitten, kun olette esittänyt tämän toisen kilpailun. No niin, minä olen Aino Raadis. Täällä on taas Somaluska. Muistakaa käyttää ääntä, niin. Pelkkä sillä taustalla hiljaa, niin. Ja kilpailunumeromme on siis 4. No, ollaan hyviä. Niin. Siirrytään tämän päivän uutiset. No niin, uutislähetys. Olkaa hyvä, poika. Hyvää iltaa uutisista. Vuonna siinä ja siinä Suomesta kuihtunut aavikko. Ihmiset ovat joutuneet maan alle. Niille ei ole siellä jotakin tiettyjä harrastuksia, josta kertoo tämän päivän urheilu-uutisen asioissa. Ihmiset harrastavat aavikkojuoksua ja hyppivät kaktuksiin. Siinä oli tämän päivän uutisen. Kiitoksia. Ja pari numero 3 samalla. Muistakaa kehua itseänne ja kertokaa nimenne. Ja... Kyllä. Hyvää iltaa. Elämme vuotta 1981. 2000. Niin. Mekä ollaan jo 2000-luvulla. Ja Joka tapauksessa. Kyllä. Elikkä. Kaikki muistavat tämän tapahtuman, kun vuonna 2008 joulupukki karkoitettiin maasta huonon käytöksensä vuoksi. Australiassa ollessaan hän voitti sen 20 miljoonaa. Hän lahjoi Suomen hallitsijat ja pääsi näin takaisin Suomeen. Hän osti täältä talon ja sen naisen. Joulupukki sai iloisesti 20 lasta, joista itse asiassa ei tiedetä, onko ne ihmisiä. Ne oli aika erikoisen näköisiä. Kyllä. Ja nuorin näistä lapsista oli kyllästynyt näihin, missä ne linnut. No, siellä Lapissa jossain eläviin sapelihammasoraviin. Ja aikoi ydinpommilla heidät tuhota tänne. Ja hän rakensi ydinpommin, mutta piilotti sen talonsa vessan pönttöön, että isäpappa ei sitä löytäisi. Ydinpommi piti olla sellaisessa paikassa, jotta joulupukki ei sitä löytäisi, koska eihän se sallisi sitä, että sapelihammasoravat hävitettäisiin hänen parhaat ystävänsä, itse asiassa ainoat ystävänsä. Ja tämä joulupukin nuorin lapsi, joku Anttu oli hänen nimensä tai jotain. Niin, eli piilotti sen vessanpönttöön. Mutta kuinka sattuikaan, joulupukki meni käymään asioillaan vessassa ja niin edelleen. Ydinpommi räjähti siitä kosketuksesta, kun joulupukin tarpeet osuivat pommiin. Ja kovalla vauhdilla osui. Semmoista määrää ei ole ikinä nähty. Siksi olette saattaneet hoksata, kuinka koko Suomi on täyttynyt ruskealla. Itse asiassa ydinpommin voimasta Lappi räjähti. Me leijumme pölypilven päällä entisen Rovaniemen yläpuolella. Mutta siellä Etelä-Suomessa, Helsingin seudulla, ollaan havaittu ruskeaa. Meidät pyydettiin raportoimaan teille tilanteesta. Joulupukki on karkoitettu jälleen maasta, mutta otetaan vaan, niin se voittaa taas jonkun lottovoiton. Mutta pahoittelemme tätä ruskeaa katastrofia. Joulupukki on myös hyvin pahoillaan. Ja, Toivottavasti. niin. Kiitos. Voitteko istukaa vielä, kertokaa nimenne ja miksi teitä pitäisi äänestää, pari numerot ja kaikki. Niin, me ollaan kolmosryhmä.
vai mikä se on? Joo. YKK. Kolmeita. No niin. Noniin. Ja minä olen Iida Outila ja Minä olen Sonja Leppänen ja totta kai teidän pitää äänestää meitä. Ja miksi? No Niin. sehän nyt on itsestäänselvyys. niin ja sitä paitsi, jos pitää luetella, että miksi, niin se, siitä tulee niin pitkä lista, että sitä ei kannata edes luetella, että niin mieluummin kannattaa alkaa ajattelemaan sitä, että miksi Ei. Onko mitään syytä? Niin. Niitä ei taida kyllä olla. Me ollaan hauskoja, me ollaan kauniita, me ollaan parhaita. Meillä on nätti. Kiitos. Pari numero 2, olkaa hyvä. Muistakaa esitellä itsenne ja miksi teitä pitäisi äänestää. Pojat on siellä hiljaa. Eletään vuotta 2981. Ihmiset lentää lentävillä aluksilla. Sitten ei ole hämähäkkejä, ei ole poliiseja eikä koulua. Lapissa kävelee hiraffeja kylillä. Ne on tosi hienoja. Voisitko käyttää ääntä, että kuullaan? Hyvä. Me ollaan pari numero 2 ja meitä pitää äänestää, koska me ollaan hyviä kaikessa. Ja niin. All right. Kiitos. Pari numero 1. Estrada on teidän. Hyvää iltaa. Mikäs se oli? 2081. Joo. Elikkä 2081. 81. No, kuitenkin Aleksia ei ole kaatu mopolla. Ei ole Joumiakaan, koska kaatui samalla reissulla. Eihän me kaatunut, mopo kaatu. No niin. Ei muuten ole Askoakaan syytä, ei voida kertoa.